Voit sanoa myös edentoon. Joo. Ja meillä on, tiedättekö, tänään etuoikeus taas ja hieno etuoikeus ja kunnia saada Sarkolan Pekka ja myös hänen vaimonsa, oliko se Pirjo-Liisa tänne meidän kanssa. Ja tämän tilaisuuden järjestää Keski-Pohjanmaan Israel-ystävät, tämmöinen piiri. Eli tässä on kaikki tästä lähikunnistakin mukana ja Pekka on käynyt tuolla jo kiertelee tänäänkin Pietarsaaressa ja Halsualla ja näin päin pois. Ja meillä on Faustinenkin on tulossa tossa ja näin. Ja me ollaan tänään enemmän kuin koskaan niin erittäin ajankohtaisen aiheen kanssa tekemisissä ja lähellä. Ja tiesitkö, että Israelissa vietettiin eilen Jom Kippuria? Hienoa, eli täällä moni tiesi ja se on, löydetään ihan Jumalan asettama ikuinen säädös tuolle kansalle. Ja mä haluan lukea ihan meille tähän semmoiseksi alkusanoiksi vain täältä 3. Mooseksen kirja ja jakeesta luvusta 23 ja 26 eteenpäin. Herra sanoi Moosekselle, saman 7. kuun 10. päivänä on sovituspäivä. Kokoontukaa silloin pyhän juhlakokoukseen, paastokkaa ja uhratkaa Herralle tuliuhri. Sinä päivänä ette saa tehdä mitään työtä, se on sovituspäivä, jolloin toimitetaan teidän syntienne sovitus Herran teidän Jumalanne edessä. Jos joku ei sinä päivänä paastoa, hänet on poistettava kansansa keskuudesta. Minä hävitän kansansa keskuudesta myös jokaisen, joka sinä päivänä tekee jotakin työtä. Älkää siis tehkö silloin minkäänlaista työtä. Tätä määräystä teidän on noudatettava aina sukupolvesta toiseen, missä sitten asuttekin. Sovituspäivä on teidän lepopäivä ja teidän on silloin paastottava 9. päivän illasta seuraavaan iltaan saakka. Teidän tulee viettää täydellistä sabatilla lepoa. Eli siellä on tällä hetkelläkin, me tiedetään, että noin 51 vuotta sitten Israel oli lähes samassa tilanteessa kuin tänä päivänä. Ja tarkoitan sillä sitä, että siellä oli Jom Kippurin sota käynnissä. Ja tänä päivänä edelleenkin tuo sotatila tähän hetkeen ja niin kuin päivään asti jatkuu. Ja tänäänkin kun avasi taas puhelimesta tuon sosiaalisen median, niin, ja kun sieltä tulee sitä tietoa ja informaatiota jatkuvalla syötöllä, niin näki, että tuo kansa ei lepää tänä päivänä, vaan he joutuu taistella tavallaan olemassaolossa, mutta kiitos Herralle, me tiedetään kuitenkin, että Jumalan silmät tarkkaa edelleen tuota kansaa, kansakuntaa ja tuota maa ikään kuin osuutta. Ja me tiedetään, että Jumala sotii heidän puolesta. Ja haluan sinulle rohkaisuna sanoa tänä päivänä kertomuksen muistat varmasti profeetta Eliasta ja hänen palvelijastaan. Ja tämä palvelija oli kauan ikään kuin vallassa siitä, että nyt vihollinen on hyökkäämässä ja Elisa rukoili, että avaa Jumala tämän palvelijan silmät, että hän näkisi. Ja tänä päivänä munkin rukous on, että meilläkin voisi olla jokaisella semmoinen luottamus meidän taivaalliseen Isään, että vaikka mitä minun elämässä tai Lähi-idässä tapahtuu, niin mitään ei tapahtu niin, etteikö Jumala sitä tietäisi tai sallisi. Ja me tiedetään edelleenkin, että Jumalan profeetiat sanan kautta on tulossa täyttymykseen. Ja edelleenkin me saamme ikään kuin nähdä ja me ollaan myös etuoikeutettuja siinä tänä päivänä, että me saamme olla todistamassa jotain niin kuin Jumalan suunnitelmaa myös Israelin kansan kohdalla. Ja se, että sinut ja minut tänä päivänä on edelleenkin kutsuttu siunaamaan tuota kansaa. Siellä sanottiin, ja tämmöinen ajatus, mikä syntyi tästä siunausajatuksesta, niin on se, että kun sanottiin, että se, joka siunaa, tulee siunatuksi. Ja mä vielä jatkan sitä sen verran, että meidät on kutsuttu olemaan valona ja suolana.
Niin tänä päivänä se Jumalan ja Abrahamin siemen ja se siunaus, mikä sieltä Jeesuksen kautta, uskon kautta on meille tullut ja annettu armolahjana, suurin armolahja on omistaa elävä usko Jumalaan. Ja tänä päivänä me, jotka olemme jo ikään kuin Jeesukseen uskovia, niin meidän tehtävä on kertoa siis evankeliumi eteenpäin, niin kuin Raamattu opettaa ja kertoo. Ja tätä kautta myös se, joka ottaa vastaan siunauksen, saa olla siunaamassa ja saa olla siunattu tänä päivänä, kun hän elää tätä elämää Jumalan yhteydessä. Eli mä rohkaisen meitä jokaista tänä päivänä rohkeasti seisomaan edelleen Israelin kansan, juutalaisen kansan, rukoilemaan rauhaa Jerusalemille edelleen tänä päivänä. Ja mä uskon, että se on Jumalan antama ilmoitus myös jokaiselle hänen omalleen. Me tiedetään, että on monennäköistä sotaa ja tilannetta tällä hetkellä, mutta me tiedetään, kuka pitää kädessään kaiken, eikö näin? Kiitos rakas taivaan, että Isä, Herra. Me saamme näin, Herra, sulla sun poikas, Herra, pyhässä nimessä, Herra Jeesus, Herra, tähän iltahetkeen. Ja me pyydetään, Herra, taivaan siunausta, Herra Jeesus, tähän, Herra. Anna meille tänä päivänä, Herra, avoin mieli, Herra, avoin sydän, Herra Jeesus, kuulevat korvat, Herra. Herra, anna meille korvat, Herra, jotka kuulee, Herra, sanomia, Herra, Isä, sinun taivaasta, Herra Jeesus. Mitä henki katsoo seurakunnalle tämänkin illan aikana puhua, Herra. Me kiitämme, Herra, Sartola, Herra, Pekasta ja Herra, Pirjo Liisasta, Herra, tänä päivänä. Mä rukoilen, että siunaa tuota perhekuntaa tänä päivänä. Kiitos siitä, että Herra, sinä olet, Herra, heidän toivo, Herra, heidän loppu, Herra, kaikessa, Herra, elämässä. Ja Herra, tuo palvelutyö, missä he on kauan, Herra, saaneet olla, Herra, Isä, julistamassa ja pitämässä esillä, Herra, Isä, sinun totuuksia. Niin kiitos, elävä Jumala, että Herra, anna tänäänkin meille palaa, Herra, ammentaa, Herra, taas tuosta, Herra Jeesus. Ja Herra, anna tämänkin, Herra, niin kuin seurakunnan ja Herra, tämä kokouksen olla siunattu kokous, Herra, ja jokaisen ravitset. Herra, kiitos, elävä Jeesus, että olet meidän kanssamme. Aamen. Meillä on tänään sellainen hieno etuoikeus, että meillä on tämmöinen lauluyhtiö, joka on perustettu muutama tunti sitten. Ja tämä lauluyhtiö kantaa vaan nimeä Veljet jostain syystä. Ja eikö ole hieno nähdä tämmöisiä nuoria parhaassa iässä olevia miehiä, jotka näin voi palvella Herraa. Rumpalia kysymysmerkki on 40, mutta on hienoa, että tämmöiset nuoret veljet on ollut alttiita lähtemään tänään tähän palvelemaan. Ja lauletaan tuttuja lauluja, pari tämmöistä vähän ylistyslaulua. Ja tänäänkin kun me ollaan tässä seurakunnan tilaisuudessa, niin tämä on se meidän jokaisen Jumalan palvelus. Me ollaan tultu kuuntelemaan myös puhetta, mutta me ollaan tultu myös tuomaan itsemme Jumalan ylinkasvojen eteen. Ja tämä on se hetki, kun voidaan näiden laulujen kauttakin ylistää ja tavallaan kiittää Jumalan hyvyydestä. Jos sulla ei ole mitään syytä kiittää tänä päivänä, kiitä siitä, että sä saat olla Jumalan lapsi. Se ei ole itsestäänselvyys tänä päivänäkään. Mutta lauletaan tämmöinen laulu, kun niin suuri hän on. Joo. Laulut heijastetaan tuonne laulut heijastetaan tuonne screenille. Joo. Kiitos.
Otetaan tähän vielä, ennen kuin Pekka päästään, niin lauletaan 2 laulua. Ja ensimmäinen on semmoinen, kun Jumala on puolellamme.
Jumalan armo ja rauha teille, ystävät, ja sanoisin että kiitos, kun jälleen kutsutte tänne. En pysy vastuussani enää kuinka monesti kertaa, varmaan 15 viimeistä vuotta olemme aina syksyisin täällä saaneet olla, kiertäneet näitä seurakuntia. Niitä on ollut 4, 5, joskus puolisenkin tusinaa. Tällä hetkellä vain 5. Mutta aina tänne on ollut hyvä tulla. Tosin tämä lähtömme oli suurten haasteiden edessä, mutta olen sen luvannut tämä kiertue tehdä, niin se sitten kuitenkin toteutui Jumalan armosta ja voimasta. Kun katselin tuota otsikkoa paikallislehdestä, millä te olitte otsikoineet tämän tilaisuuden ajankohtaista Lähi-idästä, epäilemättä sitäkin tulee käsittelemään jonkun verran, mutta minun pääaiheeni tuli jo tänään tässä alkupuheenvuorossa kerrottua, nimittäin tuleeko meidän siunata Israelia. Ajattelin, että jos Tuomas vähän aikaa vielä jatkaa, niin mä lähden tuosta ovesta ulos ja tulipa sanottua se, mitä pitikin tulla sanottua. Se vain vahvisti sitä, että hän haluaa todellakin, että herättelemme itsessämme kysymyksiä, miten me tänään kristittyinä suhtaudumme israelilaisiin, suhtaudumme tuohon maahan kansan ja millä perusteilla ehkä kristikunta tänään on jäämässä siitä valtavasta asiayhteydestä pois. Nämä ajankohtaiset asiat todellakin ovat, sanoisinko, jatkuvaa päivitystä. Me todellakin juutalaiset viettävät tänään, tai eilen olettivat viettämään vuotta 5785 jälkeen maailman luomisen, kun he asian ilmaisivat. Heidän mukaansa maailma luotiin temppelivuorolta. Tässä täytyy hieman meidän ottaa etäisyyttä näihin vanhoihin juutalaisiin traditioihin, koska Raamattu ei todellakaan näitä asioita mainitse aivan samalla tavalla. Heillä on oma perinnekulttuurinsa, johon he pitäytyvät ja se heille suotakoon. Joka tapauksessa kansa on jälleen kerran sodassa täsmällisemmin ottaen. Se on sitä ollut jo viimeiset 76 vuotta itsenäistymisestä lähtien. Ei ainuttakaan rauhan päivää näinä 75,5 vuotena. Nyt kun Gazan tilanteet ovat nähtävästi jääneet hieman taka-alalle, toki asiat siellä etenevät edelleen samaan suuntaan. Hamas on vain niin heikentynyt, että se ei ole enää tuota sellaista vastusta kuin oli vielä vuosi sitten. Mutta nyt on siirrytty Libanonin puolelle. Ja tämä tietysti nostaa monellakin Israelin vastustajalla mieleen ajatuksia, että aikooko nyt tuo sionistinen roistovaltio, kuten sitä Lähi-idässä ja sen vastustajat sitä nimittelevät, valloittaa on Libanonin. Ihan tiedoksenne vuodesta 1948 toukokuun 15. päivästä lähtien Libanon on ollut jatkuvassa sotatilassa Israeliin aina tähän päivään saakka. Aselepo on ainoa, ja sekin on täysin epävirallinen, jonka he ovat hyväksyneet. Sama koskee muuten Irakia, ja on siellä muitakin pienempiä ryhmittymiä, sama Syyria. Eivät nämä valtiot ole koskaan tehneet rauhaa, eivät aselepoa kummempaa. Joten kun siellä ammutaan puolin ja toisin, se on kysymys on vain sodan eri muodoista. Vaikka meillä media kääntää tuon nämä asiat pääsääntöisesti israelisyyksiin.
Ei Israel ole valloittamassa Libanonia. Israel on toteuttamassa Yhdistyneiden kansakuntien turvallisuusneuvoston päätöslauselmaa 1701 lokakuuta 2006, jolloin Hizbollah-niminen organisaatio aloitti yllätyshyökkäyksen Israeliin. Se kesti hieman yli kuukausi ja oli todellinen virhe aloittaa se, sillä Israel tuon kahinaisesti lopulta voitti ja olisi jatkanut pidemmällekin, mutta silloin yhtäkkiä YK-niminen järjestö heräsi jälleen huomaamaan, että eihän tällainen käy päinsä. Ja niinpä yhtäkkiä sitten laadittiin päätöslauselma 1701, joka edellytti usean kilometrin puskurivyöhykkeen muodostamista Israelin ja Libanonin, eteläisen Libanonin ja pohjoisen Israelin välillä. Ja rajaksi määriteltiin siellä pohjoisessa Libanonin puolella Litani-joki, jonka taakse Hizbollahin joukkojen oli vetäydyttävä ja pysyttävä siellä. Ja asiaa varmistamaan YK sitten asetti 10 000 rauhanturvaajien joukon pitämään huolta siitä, että tuo puskurivyöhyke pysyy aseistautumattomana ja sinne ei sieltä käsin eskaloidu minkäänlaista häiriötä Israelin puolella. Ja tällainen olosuhde kesti ehkä viikon, jos sitäkään. Sillä Libanon sellaisenaan on täysin sirpaloitunut valtio. Siellä on 3 suurta ryhmittymää, jotka pitävät hallintovaltaa, ja sen lisäksi puolisen tusinaa tällaisia voimakkaita mafiatyyppisiä perheitä, jotka sitten tasaavat loput. Ja milloinkaan YK-joukot eivät ole kyenneet, eivät halunneetkaan ehkä, ainakaan eivät ole tehneet yhtään mitään estääkseen Hizbollahia levittäytymästä takaisin juuri niillä alueille, joista se määrättiin ajettavaksi pois. Muutamia vuosia sitten oli tällaisia ampumatapauksia, joita nyt on ollut 2-3 kappaletta. Ja ne johtuvat yleensä siitä, että siellä missä YK on tontti loppuu, niin sinne Hizbollah pistää omat asemansa juuri saadakseen aikaan tällaisia tilanteita, joissa nyt on tapahtunut, että kun Israel pommittaa niitä, sirpaleet tai harhalaukaukset saattavat osua sitten YK:n joukkoihin. Ja tähän tässä sitten syytetään tietysti juutalaisvaltio Israel on ollut sen syypää. Eli mitä tahoa sitten tuolla alueella kuunnellaankin, niin mitä suuremmassa tai mitä pienemmässä määrin. Tosiasia on kuitenkin näin, että Israel puolustautuu, sillä on oikeus puolustautua. Tällä hetkellä YK:n mandaatti koskee rauhanturvaajia, jotka eivät ole tehtävänsä kyenneet täyttämään. Niinpä Israelilla on tällainen legitiimi oikeus ajaa Hizbollah tuon Litanijoen taakse, millä tämmöisesti tapahtuukin, niin se on heillä kuitenkin oikeutena. Siksi YK ei ole tässä kohtaa voinut oikeastaan heristellä sormiaan, tai sen enempää voinut tehdä. Kyllä tietysti vielä asiaa käsitellään monessakin instanssissa. En ollenkaan sitä epäile 5 vuosikymmentä näitä asioita tutkineena, niin tässä voisi melkein vetää aina yhtäläisyysmerkin eri tapahtumien ja Israelin syyllisyyden välillä. On kuitenkin aina ikävää, kun ihmisiä kuolee. Sota Hamasia vastaan olisi voinut päättyä 8. päivä lokakuuta vuosi sitten, jos Hamas olisi nostanut kätensä pystyyn, vapauttanut panttivangit ja joka olosuhte olisi voinut toteutua kuluneen vuoden aikana milloin tahansa. Yhtä ainoa kertaa YK:n turvallisuusneuvosto ei ole saanut aikaan päätöslauselmaa, jossa se tuomitsisi Hamasin teot. Viitteellisesti aina silloin, kun täällä joku edellyttää panttivankien vapauttamista humanitaarisena työnä, mutta Hamasia ei ole onnistuttu tuomitsemaan juutalaisvaltion senkin useammin. Eli tässä on tämä katsotaan pari.
miehensä hyvin rikoksi. Todellakin meitä ruokitaan meidän mediamme taholta aivan hämmästyttävillä ajatuksilla. Meillä on siellä uutisankkureita tai uutisvieraina ollut säännöllisesti korkeasti oppineita professoreita, ulkopoliittisen instituutin vanhempia tutkijoita ja sanoisinko vielä, taitaa siellä olla vielä muistakin instansseissa ihmisiä, mutta heidän pääsääntöinen historian tuntemuksensa näyttää alkaneen vuodesta 1948 juutalaisvaltion itsenäistymisestä. Sen enempää taaksepäin ei kellään näistä ole tuntemusta, ainakaan ei halua ottaa niitä esille. Ja puhutaan Israelista säännönmukaisesti miehittäjänä, valloittajana ja palestiinalaisten sortajana ja niin edelleen. Tämä viimeisin episodi, josta nyt olen näissä kaikissa tilaisuuksissa puhunut ja eilenkin tuolla Euvut Mikael salissa, oli tämä YK:n kuuluisa päätöslauselma, siis nyt ei turvallisuusneuvoston, vaan yleiskokouksen päätöslauselma, jossa oli palestiinalaishallinnon esittämä, ja siinä vaadittiin Israelin vetäytymään 12 kuukauden kuluessa miehittämiltään Itä-Jerusalemilta ja Länsirannalta. Ja sehän meni tietysti rupeasti läpi, niin kuin kaikki Israel-vastaiset päätöslausumat menee. Tässä ei ole historian saatossa oikeastaan mitään uutta. Muistan vuonna 1968-1969, nyt tässä kohden hiukan minun muistini saattaa heittää, mutta ei se kovin paljon ole. Silloin Israelin ulkoministeri oli Abba Eban, ja hän mainitsi erään YK:n turvallisuusneuvoston päätöslauselman jälkeen seuraavaa. Jos Algeria esittäisi päätöslauselman, jonka mukaan maapallo on litistynyt pannukakuksi ja Israel on sen tehnyt, se menisi läpi tässä salissa äänin 164 puolesta, 10 vastaan ja 2-3 pidättäytyisi äänestämistä. Ja tämä valitettava ajatusmalli, se toimii edelleenkin. Israel on siis YK:n mielestä miehittäjä, valtio, joka miehittää palestiinalaisille kuuluvaa aluetta. Viimeisten vuoden aikana tämä on realisoitunut kaikille, jotka olemme katselleet uutisia. Ainuttakaan kertaa, kun ainakin Ykkös-TV:n uutisankkurit tai Takolmosellakin olla sama asia, kun he puhuvat Länsirannasta, muinaisesta Juudeasta, Samariasta, aina käytetään miehitetty Länsiranta tai miehitetty Itä-Jerusalem. Nämä aivan niin kuin nämä olisi pakko syötetty heidän aivorakennelmiinsa, kun puhutaan näistä asioista. Täytyy muistuttaa kansaa, ihmisiä, maailmaa, katselijoita, kuulijoita, että Israel todellakin miehittää jotakin näitä alueita. Mitä se miehitys sitten oikein on? Mä olen joutunut sitä ja saanut oikeastaan tutkia, kun olen kirjoittanut 30 kirjaa tuolta alueelta, puhunut varmaan tuhansia eri kertoja niin kotimaassa, Ruotsissa, Baltian maissa ja Espanjassa. Olen tätä asiaa käsitellyt siltä pohjalta lähtien, joka määrittelee termin miehitys, siis kansainvälisoikeudellisten näkökulmasta. Se on edelleenkin voimassa oleva näkökulma, ja siinä määritellään miehitys seuraavasti, noin suppeasti, se on aika laaja kokonaisuus. Miehitys on kahden virallisen valtion välinen asia, jossa toinen valtio tunkeutuu toisen itsenäisen valtion tunnustettujen rajojen yli ja ottaa laittoman hallintavallan tuolla alueella. Noin suppeasti tiivistettynä näin. Toisin sanoen, nyt meidän mediamme syöttää meille sellaista ymmärrystä,
että on olemassa YK:n tunnustama virallinen Palestiina-niminen valtio, jolla on oma hallinto, tunnustetut rajat, joka toimii niin kuin valtion tulee toimiakin YK:n turvallisuusneuvoston määrittelemien määreiden mukaisesti. Tämä ei pidä paikkaansa alkuunkaan. Tuo ryhmittymä, joka kutsui itseään palestiinalaishallinnoksi, on konkurssikypsä ryhmä epäpäteviä ihmisiä, korruptoituneita niin sanottuja diplomaatteja, missä he sitten liikkuvatkin. Se niin sanottu Palestiina ei ole toimintakykyinen millään valtiollisella ja yhteiskunnallisella infrastruktuuritasolla. Sillä ei ole omia rajoja, vaikka se määrittelee omat rajansa joesta mereen. Siis se unohtaa, että siellä on välissä yksi tällainen Israel-niminen valtio, joka on todellakin tunnustettu. Ja kuitenkin meille pakko syötetään ajatusta Israelin miehittämästä alueesta. Se on tietyllä tavalla sellaista virtuaalitodellisuutta, jota toivotaan, johon tähtäävät kaikki nämä toimenpiteet YK:ssa, ja Euroopan unioni on tässä oikein kunnollinen lipunkantaja sekin siinä mukana. Ja me suomalaiset tietysti voimme pakutella henkseleitä nekin, koska me olemme ansioituneesti nyt liittyneet siihen samaan ryhmään. Meidän tällainen ulkopoliittinen linjamme, siinä ovat mukana kaikki muslimivaltiot, siinä on mukana Venäjä, siinä on mukana Afganistan, Kiina, Intia, Pohjois-Korea, kaikki tällaiset tunnustetut ihmisoikeusvaltiot, ja me suomalaiset siinä tietysti mukana äänestämässä Israelin tuomitsemista. Meidän ex-presidenttimme vältti visusti mainitsematta kahden valtion mallia muuna kuin kahden ryhmittymän välisenä yhteisenä sopimuksena. Jollaisena se esiintyy myös Oslo-sopimuksessa vuodelta 1995, jossa tuon niin sanotun Taavan sopimuksen allekirjoittajamaita olivat YK, Yhdysvallat, Euroopan unioni, Venäjä ja Arabiliitto, joten melko kattava kooste maailman valtioita takasivat, tunnustivat tuon sopimuksen, josta sen toinen osapuoli, palestiinalaishallinto, ei ole sen jälkeen pitänyt tuon taivallistakaan. Nyt nämä samat ryhmittymät vaativat Israelia toimimaan tuon ryhmittymän hyväksi, joka on omaksunut periaatteekseen kansallissopimuksessaan juutalaisvaltion hävittämisen maan pinnalta. Mä puhun teille sellaisia asioita tänään, että te varmasti herätte. Jos te olette tähän asti nukkuneet, on teidän syytä sitten heristellä korviaan, sillä Jumala asetti tämän kertoon eräksi tehtäväksi sen, että mun täytyy nyt herätellä ihmisiä ymmärtämään, missä liikutaan, missä ajassa olemme. Miten me kristityt suhtaudumme mihinkin asiaan, kuinka vakavasti me otamme Raamatun sanomaan. Miten me suhtaudumme Israelin Jumalan ja hänen omaisuuskansansa väliseen suhteeseen. Ja miten me itse ymmärrämme oman suhteemme tässä kokonaisuudessa. Ehkä moni on tässä kuluneen vuoden aikana miettinyt, ainakin itselleni noussut mieleen ajatus ja kysymys kansantapahtumiin liittyen. Miten ne voivat edetä tähän suuntaan? Miksi tuo Hamas-ryhmittymä, joka erinomaisen hyvin oli tietoinen siitä, on ollut perustamista lähtien tietoinen siitä, että heillä ei ole mitään teoreettisiakaan mahdollisuuksia sotilaallisesti lyödä juutalaisvaltiota, joka on maailman 6-7 voimakkaimman sotilaallisen yksikön listalla, 6 tai 7 sillä listalla. Kuitenkin he lähtivät kuolemaan halveksuen tekemään jotain sellaista, jonka seurauksen he aivan varmasti tiesivät. Ymmärtäminen Lähi-idän monimutkaista kokonaisuutta auttaa hieman. Jos ei sitä ymmärrä, niin en näitä asioita ymmärrä ollenkaan.
Ensinnäkin koko asetelma pohjimmiltaan lähtien on yksinomaan ja selkeästi uskontojen välistä taistelua. Se on hyvä painaa mieleen. Nämä ihmiset tuolla Lähi-idässä, jotka ovat näiden asioiden kanssa tekemisissä, heille täällä ei ole mitenkään epäselvää. He ymmärtävät, että islam vastaan juutalaisuus, islam vastaan kristinusko ovat nämä elementit, jotka taistelevat tuosta maa-alueesta, kaupungista ja temppelivuoresta tänäänkin. Mutta kun neuvottelijat ja viisaat eivät olekaan siellä, mistä asiat ovat voimakkaammin esillä ja missä ne ovat kulminoituneet, vaan nämä viisaat löytävät Washingtonista ja Euroopan unionin päätöksentekopöydiltä. Ja jos ei ymmärretä hölkäsen peläystäkään näiden asioiden todellista taustoista. Ensimmäinen asia, joka otetaan esille, on uskonto, ja se lakaistaan maton alle, ja se pysyköön siellä piilossa. Uskonto ei ole relevantti asia käsitellä poliittisia kysymyksiä. Näin sanoisinko laajasti tämä asia ymmärretään ja näin sitä käsitellään. Uskonto on inflaation kourissa, voisi sanoa. Se on sitä meillä Suomessa laajasti ottaen. Se on sitä vielä enemmän globaalisti eri maailmojen ja valtioiden piireissä. Mutta tuolla alueella uskonto on haudan vakavasti otettava asia. Islam hallitsee muslimia syntymästä kuoleman saakka. Sillä hänellä ei ole minkäänlaista oikeutta, mahdollisuutta, eli eikä toivoakaan irtaantua tuon uskonnon määräyspainostusvallasta ilman, että todennäköisesti lyhenee sitten 30 senttiä jossain vaiheessa. Jollaista on tapahtunut, toki tapahtuu edelleenkin. Mutta se on kuitenkin se määräävä elementti. Heidän on sitoutettu ymmärtämään asia eskatologisesti siten, että tuo alue, joka aikanaan on kuulunut islamilaiselle hallinnolle, no se oli sitä. Ottomanin imperiumi eli Turkki hallitsi tuolta alueelta 4 vuosisataa aina vuoteen 1917 saakka. Se pitää sellaisena paikkansa ja heille se on ilmaistu heidän oppikirjassaan Koranissa, että tuon alueen on ikuisesti kuuluttava islamilaisen hallinnolle, kun muslimivalloittaja on kerran jalkansa sinne astunut. Ja siihen liittyy laajempi eskatologinen kokonaisuus, jossa heidän messias-sitaateissaan messias-hahmonsa tulee aikanaan paikalle aloittamaan maailman valloituksensa Al-Qudsista eli Jerusalemista. Nämä asiat määrittelevät heidän tavoitteensa juutalaisvaltion hävittämisen suhteen ja ennen muuta, että Jerusalemin täytyy olla islamilaisen hallinnon hallussa, kun heidän messias-hahmonsa Al-Mahdi aikanaan sitten saapuu. Ja kuitenkin sanotaan, että uskonnolla ei ole mitään merkitystä asioiden kanssa eikä mitään tekemistä niiden kanssa. Se on täysin itsensä pettämistä, se on täysin niiden olosuhteiden ylenkatsomista, jotka todellisuudessa ovat noilla alueilla vallalla. Olen islamia tutkinut jonkun verran, kirjoittanut sitä yhden kokonaisteoksen ja käsitellyt sitä aika useissa muissakin teoksissani ja puheenvuoroissani. Itselleni ei ole yhtään laisinkaan epäselvää nämä asiat, sillä he ovat muslimit Lähi-idässä ja Keski-idässä laajemminkin. He pitävät erittäin näyttävästi esillä juuri näitä tavoitteita. Mutta ne tavoitteet jäävät aina sille tasolle, josta he puhuvat. Länsimaat, niin kuin sanoin, hylkäävät sanan uskonto välittömästi. Näin Lähi-idän ongelmien selvittäminen tuntuu käytännössä katsoen mahdottomalta pelkästään ajatuksenakin. Itselleni se ei ole ollenkaan, minulla on täysin päivänselvää, että Lähi-itään tulee rauha, mutta vasta on rauhan ruhtinas sen itse sinne aikaansa. Siihen asti me tulemme näkemään vastaavanlaisia olosuhteita, paljon pahempiakin vielä, mitä nyt näemme. Valerauhoja, tulemme näkemään antikristillistä aikaa, juutalaisvaltion valtavia vainoja, jotka vielä odottavat profetoituja täyttymyksiä. Ihmettelin tuossa hetken, että mikä Raamatun paikka viittaisi
tähän Hamasin, joka ei ole valtio, sen suorittamiin toimenpiteisiin, jotka ovat sitten eskaloituneet nyt vuoden mittaiseksi sodaksi. Löytyykö meille Raamatusta jotakin tällaista selkeää viittausta? Ja kyllähän sieltä todella löytyy. Jo Mooseksen kirjoista löytyy perämaanvaelluksen aikana, Joosualta löytyy vastaava ilmaisu. 4. Mooses 33 ja 54, josta tuo itse asiassa helpotus lähtee tulevan Kananin maan jakamisesta eteenpäin. Puhutaan perintöosista, mutta jakeessa 55 mainitaan, 53 sanoo ensin, ottakaa maan haltuunne ja asukaa siinä, sillä minä olen antanut teille tuon maan perinnöksi. Sitten puhutaan jakeessa 54 tästä jakamisesta, mutta sitten tulee 55, joka ehkä määritteleekin näitä tapahtumia, joista me saamme nyt todistaa. Mutta jos te ette karkoita maan asukkaita tieltänne, tulee niistä, jotka te jätätte jäljelle, okaita teidän silmiinne ja piikkiä kylkiinne, ja he ahdistavat teitä siinä maassa, jossa asutte. Ja silloin minä, 56, silloin minä, siis Jumala, teen teille, israelaisille, sitä, mitä aion tehdä heille, siis Kananin maan asukkaille. Tässä on eräs, näitä konteksteja löytyy useita. Israelin tehtävä oli Kananin maan valloituksen jälkeen aloittaa puhtaalta pöydältä. Ajakaa kaikki maan asukkaat pois tieltänne, ottakaa maa haltuunne, asukaa siinä, sen teille minä annan tuon maan. Aikaisemmin määrittelyssä pappisvaltakunnan kunnallisia oikeuksia kansalleen Jumala oli sanonut, koko maa on minun. Se ei ole YK:n eikä Euroopan unionin, ei palestiinalaisten ja kenenkään toisenkaan. Jumalalla on tekijän oikeus, copyright, niin kuin mä käytän kirjoissani. Minulla on niin copyright-oikeus. Se on absoluuttinen ehdottomuus. Jäljentää ei saa, eikä hyödyntää millään muullakaan tavalla. Ilman lupaa. Ja nyt Jumala on antanut tuolle yhdelle kansakunnalle luvan asuttaa tuota maata, vaikka se on hänen maansa. Niin kuin profeetta Joel siellä ilmaisi, koskee epäilemättä mitä suomalaisiakin tapahtumia, jotka liittyvät tulevaisuuteen aikaan lopulla. Hän on tuolla kaikki paganikansat, kaikki ei-juutalaiset kansat ja tuonne alas Josafatin laaksoon käymään oikeutta. Hän käy oikeutta noita kansakuntia vastaan, kansansa ja perintöosansa Israelin tähden. Sitten mainitaan syy, miksi näin. Sillä he, siis nämä ulkopuoliset maat, ovat jakaneet hänen maansa. Jumala pitää uskosukkaisesti kiinni tuosta oikeudestaan tähän maailmankaikkeuden luomiseen ja aivan varmasti tähän teokseen ja vielä varmemmin tuohon pieneen maakolkkaan tuolla Välimeren itäisessä pohjukassa. Se on hänen maansa. Näpit irti. Näin kuin on käynyt ja niinpä Israel kansakuntana toimi täsmälleen päinvastoin Kananin maan valloituksen yhteydessä kuin mitä Jumala oli heitä varoittanut tekemistä. Ja niinpä Joosuan kirjan, Joosuan kirjan 23 luvussa ja kesä 13, 12-13 mainitaan näin. Jos te kuitenkin käännytte hänestä pois ja liitytte noihin kansoihin, jotka ovat jääneet jäljelle teidän keskuuteenne, avioidutte heidän kanssaan ja sekaannutte heihin ja he teihin, niin saatte olla varmoja, ettei Herra teidän Jumalanne enää karkoita näitä kansoja teidän tieltänne. Ne koituvat teille paulaksi ja ansaksi, kylkiinne ruoskaksi ja opaiksi silminne.
kunnes te häviätte tästä hyvästä maasta, jonka Herra teidän Jumalanne on teille antanut. Nämä varoitukset olivat tavattoman selkeitä, ei niin jäänyt sellaista tulkinnanvaraa, että joku voisi ajatella, että ei tämä nyt ihan minua, koska mä otan tuon kauniin filistealaistytön tuosta vaimokseni ja eihän Jumala tällaisesta pikkuasioista välitä. Kyllä hän vaan välittää. Ja tässä ainakin on eräs kaukaa haettu selitys, miksi tällä hetkellä sekä palestiinalaiset Juudean Samarian alueella että Hamas-Gaasassa toimivat täsmälleen näiden tuhansia vuosia annettujen ilmoitusten mukaisesti. Joku voi etsiä toisenlaisia selityksiä. Jos medialta kysytään, niin isä miehittää näitä alueita, katsokaa, se johtuu siitä, että he ovat ahdistuneita. Mutta me taaksepäin ja katsotaan, miten Raamattu näistä asioista antaa huomattavasti selkeämmän kuvan. Tämä ei kuitenkaan ole mitenkään lopullinen tämä kuvausmalli, sillä Jumala oli sitoutunut aivan toisenlaiseen toimintamalliin. Ja kun hän on johonkin sitoutunut valalla vannoin, sillä teille ja teidän jälkeläisille minä annan tämän maan. Hän yksinkertaisesti pitää lupauksestaan huolta. Jesaja 16 ja 14. Sen tähden Herra sanoo, katso päivät tulevat, jolloin ei enää sanota, niin totta kuin Herra elää, hän joka johdatti Israelista Egyptin maasta, vaan sanotaan, niin totta kuin Herra elää, hän joka johdatti israelaiset pohjoisesta maasta ja kaikista maista, joihin hän oli heidät karkoittanut. Sillä minä tuon heidät takaisin heidän oman maahansa, jonka minä annan heidän isilleen. Jumala oli sitoutunut Abrahamin kanssa annettu liittoon. Palaan siihen tuossa siunausosiossa tarkemmin. Ja vaikka liiton toinen osapuoli, Israel kansakuntana, ei ollut täyttänyt omaa toimintavelvoitetta Jumalan mielen mukaisella tavalla, hän on uskollinen edelleenkin ja on sitoutunut omaan valansa ja pitää siitä. Pitää siitä huolen ja toimii sen mukaan. Tuomarin kirjan toinen luku mainitsee tästä Herran enkelistä hyvin mielenkiintoisesta hahmosta. Itse asiassa kysymys on Messiasta. Herran enkeli tuli kirkallista ylös pohkimiin ja sanoi, minä en riko liittoani teidän kanssanne ikinä. Ja sitten seuraavassa jakeessa tuomitsee Israelin kansan heidän toiminnastaan juuri tällä tavoin, josta myös Josuakin asian ilmaisi. Mutta Jumala oli uskollisen tuolla lupauksessaan ja on edelleenkin. Siksi hän tuo heidät takaisin, hän on tuonut heidät takaisin, he saavat asua tuossa maassa. Hesekiel viittaa tällaiseen valtavaan kokonaisuuteen. Mä hyppään pikkusen tällaiselle 7. penikunan oman saappailla, koska jos mä käsittelen tämän koko asian, niin kello olisi 12 yöllä ja sitten te nukkusitte. Mutta käsittelen tällaisen johdonmukaisen hyppäyslinjan. Hesekiel 39, joka puhuu ajanjaksosta Googin sodan seurauksista, joka ajoittuu tuonne Herran vihan päivän, eli 7-vuotisen jakson puolivälin jälkeisiin aikoihin. Siinä hän selittää, miksi hän on toiminut tietyllä tavalla Gogin hyökkäyksen tapahtumissa, jossa tuo valtava ryhmittymä hyökkää Israelin kimppuun ja täysin avuttoman, suojattoman, rauhallisen maan kimppuun, siis ei vielä huomenna, jo tänään Israel on sodassa. Ja miten Jumala itse puuttuu tapahtumien kulkuun ja taistelee kansansa puolesta. Hesekiel 39 siitä jakeita eteenpäin, 25 eteenpäin. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra. Kun te luette tämän kaksoisherran käskyn, niin muistakaa aina,
tässä puhuvat isä ja poika. Kun te luette hebrealaisen raamatun, siinä lukee säännönmukaisesti. Näin sanovat Adonai ja Elohim, Jahve, Herra Sebaot, käyttää jotain näistä uudesta Jumalan ilmaisumuodosta itsestään. Ja rabbit tulkitsevat aina näin, että tässä puhuu toisena hän, jolla on sama nimi Jumalan kanssa, siis poika. Se Herran enkeli. Itse asiassa aloitan ensi vuonna tällaisen, tai jatkoinen asia taas, mutta liittyy kuitenkin, ja TV7 on pyytänyt muuten 24-osaista sarjaa Enkelinen maailma, jossa myös käsittelen tätä kuuluisaa Herran enkeliä Messiasta, hebrealaisista alkuteksteistä lähtien, ja se on aivan oikein mielenkiintoinen. Se löytyy tuosta mun kirjasta, niin hän tulee takaisin. Siinä on näitä samoja asioita. Kuitenkin näin sanovat isä ja poika, Adonai ja Elohim. Nyt minä käännän Jaakobin kohtalon ja armahdan koko Israelin heimoa. Siis tuokin sodan jälkeisistä tapahtumista seuraavina tapahtumina aina sinne Harmageddonille saakka. Ja minä kiivailen pyhän nimeni puolesta. Nyt toimii Jumala itse, koska hänen kansansa on ollut täysin avuton tuossa kokonaistilanteessa Googin aikana. He saavat unohtaa häpeänsä ja kaiken uskottomuutensa, jota he ovat osoittaneet minua kohtaan asuessaan maassaan turvallisesti kenenkään pelottelematta. Minä osoitan heissä, siis Jumala osoittaa Israelin kansassa ja niissä tapahtumissa, jotka hän liittää tuon kansan tuleviin kohtaloihin. Minä osoitan heissä pyhyyteni monien kansojen nähden, kun minä tuon heidät takaisin kansojen seasta ja kokoan heidät heidän vihamiestensä maista. Ja he tulevat tietämään, siis nämä kansat, muut ympäröivät kansat, että minä olen Herra, heidän Jumalansa, Israelin kansan Jumala, kun minä kokoan heidät omaan maahansa pakkosiirtolaisuudesta, johon olin karkoittanut heidät kansojen luo, enkä jätä sinne ainoatakaan heistä. Ja 28 nämä kansakunnat tulevat tietämään, siis Israelin kansaan liittyvissä kohtaloissa seuraavaa. He tulevat tietämään, että minä olen Herra heidän Jumalansa. Anteeksi, se on 29. Minä en myöskään enää kätke heiltä kasvojani. Siis Israelin kansalta Jumala ei kätke kasvaa, sillä minä muodatan henkeni Israelin heimon päälle, sanoo Adonai ja Elohim. Tähän samaan tapahtumaan, joka täytyy liittyä profeetta Sakarian luvussa mainittuihin, kun he katsovat häneen, jonka ovat lävistäneet, he huutavat avuksi hänen nimensä. Ja silloin Jumala sanoo, se on minun kansani, kun se sanoo Herra minun Jumalani. Kun he katsovat häneen, jonka ovat lävistäneet, siis katsovat Kristukseen, tunnistavat hänen Messiakseen. Ja silloin heidän kohtalonsa kääntyy. Silloin tuo kuuluisa peite kohoaa heidän silmiltään. He katsovat avoimesti Kristukseen ja valittavat häntä niin kuin valitetaan ainoastaan. Nämä valtavat kokonaisuudet täytyy ymmärtää siinä laajuudessa, jossa ne on Raamattuun kirjoitettu. Siksi, kun tänäänkin netti ja some on kuullaan profeettoja, jotka ilmoittavat, että nyt eletään Psalmi 8:3 sotaa ja Googin sodan alku, kaikki nämä ovat nyt jo käsillä, että Jeesuksen tulemus on sitten jo aivan lähellä viimeistään huomenna, jolle huomenna on ylihuomenna, ja tämä on vankkaa ilmoitusta, niin silloin täytyy ymmärtää, että tietyt profetiat, jotka liittyvät hänen tulemuksensa, ne edellyttävät myös muiden samaan asiaan liittyvien profetian kokonaisuuksien täyttymistä. Sillä Jumalan pyhä henki ei ole ristiriidassa itsensä ja oman ilmoituksensa kanssa. Yksi Mooseksen viimeinen ilmoituskirjan jae, niiden täytyy kaikkien olla sopusoinnussa. Kaikkien välistä, mitkä puhuvat samaa asiaa, täytyy löytyä yhtäläisyysmerkki. Silloin meidän on helpompi käsitellä tätä
suurta kokonaiskuvaa. Me näemme nyt ikään kuin pintakuohua suurista aalloista, jotka ovat siellä vielä pimennossa. Tulee nämä tapahtumat, jotka vielä ovat edessäpäin, jotka esimerkiksi kuvaavat Gogin sodan aikana Israelia asumassa rauhallisena, turvallisena, luottavaisena, ilman muureja, ilman salkoja, eivät ole tämän päivän todellisuutta. Eivät huomisen todellisuutta, eivät ensi vuodenkaan todellisuutta. Jotain aivan valtavan spektaakkelinomaista täytyy vielä tapahtua ennen kuin nämä Israel esimerkiksi voi luopua kaikista niistä turvatoimista, joilla se on tähän asti pysynyt itsenäisenä valtiona. Siksi jätä hattuun ja pääpilkyyn. Jalat tiukasti maan pinnalle ja sana olkoon se ainoa auktoriteetti, joka saa meitä ohjaamaan näissä asioissa ja kysymyksissä. En ole vielä päässyt edes aiheeseen, joka pystytään täällä on. Ei tämmöistä miestä kannata tänne kutsua, kun se pysyy aiheessa. Nyt tähän alustusaiheeseen tähän asti oltiin vasta raapumassa pikkusen pintaan. Miten me kristityt tänään suhtaudumme Israeliin? Seuraten vai kerroten? Katselin muutamia puolitoista viikkoa sitten YK:n yleiskokouksesta, jossa Israelin pääministeri piti kylttiä kädessä, jossa luki siunaus vai kirous, valitkaa. No salissa ei ollut enää silloin kuin vajaa kolmannes koko YK:n jäsenistöstä. Kaikki olivat lähteneet pois. Nämä Israelin vastustavat valtiot, koska salissa ei heidän mukaansa tapahtunut silloin yhtään mitään. No kuitenkin meille kristityille nämä asiat ovat haudan vakavia. Sillä Jumala ei ole näistä luopunut milloinkaan, eikä ole antanut minun tietääkseni mitään uutta ilmoitusta, jossa hän kumoaisi jo Abrahamille annetut lupaukset, jossa hän kumoaisi myös hän kuuluisan Aaronin siunauksen, jossa hän kumoaisi meille osoitetut velvoitteet ja oikeudet siunata hänen kansansa. On muotia tänään liittyä siihen joukkoon, joka tunnustaa Palestiinan valtion, niitä ei ole 143 muistaakseni, ja jotka näkevät, että tuo Palestiinan valtion perustaminen on tie rauhaan Lähi-idässä. Sen suurempaa itsensä pettämistä fiksulta diplomaateilta ja niin sanotulta tunnustajilta on vaikea löytääkään. Jos he kysyisivät tältä palestiinalaisryhmittymältä, tuleeko silloin rauha, kun te saisitte oman valtionne tuonne Judean ja Samariaan? Vastaus heistä olisi, että ei tietenkään se silloin tule. Rauha Lähi-itään tulee vasta silloin, kun juutalaisvaltiota ei ole enää olemassa silloin. Tämä löytyy heidän peruskirjastaan heidän kansallissopimuksistaan. Siltikin on parempi tunnustaa Palestiinan valtio tuonne alueelle tavoittelemaan juutalaisvaltion hävittämistä kuin etsiä todellista rauhaa, itsehallintoista rauhaa juutalaisvaltion rinnalla. Kuten sanottu, hengellinen peite on nyt ilmeisesti asettunut maailman silmien eteen ja sen peitteen on kyllä sinne vetänyt sielujemme vihollinen. Alkuasetelma tietenkin on tuo Abrahamin kanssa käyty neuvottelukosketus tai sanoisinko varsinainen neuvottelu, vaan Jumalan ilmoitus 1. Mooses 12:3 jaetta. Ja Herra sanoi Abrahamille silloin vielä, Abraham siis, lähde maastasi ja suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Ja minä teen, siis Jumala antaa jälleen se toimia, minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinua ja teen nimesi suureksi, ja sinä tulet olemaan siunauksena.
minä siunaan ne, jotka sinua siunaavat, ja kiroan sen, jotka sinua kiroavat, ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki maailman sukukunnat. Tässä on valtavan voimakas messiaaninen aatevire jo tässä viimeisessä jakeessa, ja se todellakin siis toteutuu. Tuoimista alussa jo mainitsin tämä siunauskysymys, ja se oli kohdistettu Abrahamin ja Iisakin jälkeläisille. Arvimaailma väittää tänään, että tuo siunaus oli Abrahamin ja Ismaelin jälkeläisille. Ja tässä alkuvaiheessaan he haluavat lähteä erottautumaan omaksi ryhmäkseen. Siihen en nyt sen tarkemmin paneudu. Israelin kansan kohdalla kuitenkin tämä siunausprosessi jatkuu erämaavaelluksena ensin Egyptiin ja sieltä sitten erämaavaelluksen aikana lupauksena toimia Jumalan aivoina, siis Jumalan tahdon välittäjinä niille kansoille, joita he joutuvat kohtaamaan. 2 Mooses 19, sitten jakeet 5 ja 6. Jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, siis huomatkaa tämä sana jos. Siis jos te kuulette ja pidätte, niin sen jälkeen seurauksena teistä tulee minun oma kansani kaikkien kansojen joukossa. Käänteispuolelta me löydämme ilmoituksen, jos te ette kuule minun ääntäni, ettekä pidä minun liittoani, niin teistä ei tule minun oma kansani erityisasemassa, vaan te olette samassa asemassa kaikkien muidenkin kansojen kanssa. Ja tämä valitettava olosuhde kyllä toteutuu. Ja sitten tulee tämä erikoinen välihuomautus, joka ei pitäisi kuulua tähän ollenkaan. Sillä koko maa on minun. Mä siunaan tavattomasti sitä, kun Jumala yhtäkkiä pistää tällaisia huomautuksia, ettei nyt tosiasiat unohtuisi teille. Mutta teistä tulee minulle pappisvaltakuntani ja pyhä kansani. Ainakaan näin mielenkiintoiset lupaukset, siis valtuutukset. Israelin kansan tehtävällä toimia Jumalan pappisvaltakuntana ja pyhänä kansana, siis Jumalan käyttöön erotettuna, varattuna kansakuntana. Ja nämä sanat sinun on puhuttava israelaisille. No, toteutuiko tämä erikoinen olosuhde sellaisena? Me hyvin tiedämme Raamatun historiasta, että ei se ihan näin mennyt. Koko Raamatun historia Israelin kansan Jumalan välistä suhdetta on vuoristorataa. Luopumus, kehotus palata takaisin, Jumalan profeettoja palata takaisin, ja kansa luopui ja hyväksyi. Se on sitä ollut jatkuvasti ja suurin piirtein Jumalan arvio kansastaan on uppiniskainen, aina minusta luopunut kansa, joka ei tottele minua eikä noudata käskyjä. Kun me katsomme kristittyille peiliin, niin emme me kovin paljon erilaista kuvaa itsestämme saa, joten meidän ei ehkä kannata syyllistää Israelin kansaa heidän vaelluksensa epäonnistumisesta, vaan täytä hänen, joka on sitoutunut liittoon kansansa kanssa, ja me epäonnistuneet kristityt voimme katsoa hänen, joka on meidän syntimme sovittanut. Meillä löytyy tämmöistä synergistä yhteneväisyyttä Israelin kansan kanssa. Kuitenkin tuon erämaavaelluksen aikana Jumala antoi tällaisen erikoisen lupauskosteen. Ja se löytyy harvinaisessa paikassa ja jälleen aivan kuin se kuuluisi tuohon koko Raamatun kontekstiin. Eli tämä Aaronin siunaus on tavallaan irrallaan kaikista muusta, mikä oli ennen sitä. Siinähän oli aikaisemmat jakeet puhuivat uhraamisesta ja nasiirilupauksista, ja se, että luvussa 7 puhutaan aivan jostain muusta heimoruhtinaista, vihkieslaariosta, uurilaariosta ja niin edelleen. Yhtäkkiä tuohon samaan väliin on kuitenkin Jumala antanut jotain aivan valtavaa tällaista kansansa liittyvää siunausta. Siis 4. Mooses 6. jae 24-27. Haluaisin ihan kokonaisuudessaan teille siten, kun se on alkutekstissä ja hebrealaisessa raamatussa ja myöskin meidän omassa raamatussamme
vaikka siitä tämä viimeinen jae onkin irrotettu. Herra puhui Moosekselle näin, sano Aaronille ja hänen pojille. Tämä on hyvä huomata, että nyt puhuttiin, Jumala antoi siis käskyn pappisvaltakunnalle näille pappisheimolle leeviläisille, joiden tehtävä oli toimia kansan edusmiehinä ja pappeina. Tämä on aina tärkeää muistaa tämä pappisvaltakunta kokonaisuuden yhteydessä. Näin teidän tulee siunata israelaisia. Herra, siunatkoon sinua, varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Ja Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Näin he laskevat minun nimeni israelisten ylle ja minä siunaan heitä. Emme me siis itse asiassa siunaakaan. Emme ole siunaajia. Ei minulla ole valtuuksia, mutta minulla on valtuudet rukoilla, että Jumala siunaisi kansansa. Näitä muodostuu aivan toisenlaiseksi tämä kokonaisuus. Ja olen se varmasti tässäkin sanonut, mutta tässä on mielenkiintoisia messiaanisia yhtäläisyyksiä. Kun mainitaan sana Herra kirkastakoon kasvonsa, tähän liittyy se Kiina, että Jumalan kirkkaus. Ja Herra kääntäköön kasvonsa, kysymys on Penuelista, Messiaan kasvoista. Hebrealaiset ymmärtävät, oikeastaan Rovasti Santala, minun hengellinen oppi-isäni, selvitti tämän minulle. Tämän koko siunauksen perimmäinen olemus katsoo kauas tulevaisuuteen, ja sen koko tavoite on, että Messiaan kasvot kirkastuisivat Israelin kansalle, ja vasta sen jälkeen he saavat armosta rauhan, ja heidän suhteensa Jumalaan on kunnossa. Siis toisin sanoen tässä on kehotus evankelioikaa, siis meille kristityille. Evankelioikaa heitä, jotta he vastaanottaisivat iankaikkisen elämään johtavan tien Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Tämä tuo aivan toisenlaisen ulottuvuuden kuin se meidän mekaaninen julistuksemme, jonka me kaikki osataan ulkoa ja luullaan, että me ollaan siunattu jotakin. Emme me siunaa, vaan Jumala. Me rukoilemme, että Jumala siunaa Messiansa, poikansa, uhritoimituksen kautta omaa kansansa vastaanottamaan hänet. Ja se tapahtuu profeetta Sakarian mukaan vasta silloin, kun ne katsovat hänet, jonka ovat lävistäneet. Näin me huomaammekin, että meidän tällainen perinteinen käsityksemme, se on hieman vajaamittainen siihen Jumalan alkuperäiseen tarkoitukseen. Hän on sitoutunut kansansa, se on hänen silmäteränsä. Se on edelleenkin sitä, joka siihen kajoaa hänen silmäteränsä. Hän, joka Israelia vartioi, hän ei torkku eikä nuku. Vaikka koko kansa on toiminut hänen tahtonsa vastaisesti jatkuvasti ja kulkee edelleenkin hengellinen peite silmillään. Silti tuo peite on mahdollista nostaa, jos me kristityt toimimme siten, että me pidämme heille esillä evankeliumia. Jesaja mainitsi tästä aivan osuvasti. Sekin me luetaan yleensä vähän liian helposti läpi. Lohduttakaa minun kansani, sanoo Herra, teidän Jumalanne. Se oli osoitettu tämä viesti, profetallinen viesti 2700 vuotta sitten meille. Ja sen parempaa lohdutusta me emme voi kenellekään antaa kuin julistaa heille Kristuksen sovitustyötä kohti iankaikkista elämää. Ei kukaan tule Isän luo paitsi minun kautta, sanoo meidän vapahtajamme. Ja se koskee juutalaisia samoin kuin kaikkia muita. Ja me olemme nyt se avainasemassa oleva ryhmä. Hebrealaiskirjan kirjoittaja, mitä ilmeisemmin Paavali kuitenkin tiesi aivan tarkalleen tämän se uhritoiminnan, joka oli toiminnassa vielä Kristuksen aikana, ja on tavoitteena edelleenkin Haderille, eli tälle uskonnolliselle ryhmille, jotka haluavat rakentaa kolmannen temppelin ja tulevat sen tekemäänkin ja aloittamaan vielä vanhatestaamista uhritoimituksen.
Hänellä oli kuitenkin täysin selvää, että Kristuksen sovitustyö, se kumosi tuon vanhan liiton aikaiset uhripalvelutoimitukset kertasuoritteisella uhrilla. 10. luku Hebrealaiskirjettä, siitä jakeita 3:6 ja 10:13. Mutta uhreissa on jokavuotinen muistutus synnistä, niin kuin jo kippurinakin tehtiin. Ylipappi meni temppeliin, mutta ei ole temppeliä. Ja uhrasi siellä koko kansan syntien edessä. Se ei toimi enää. Se lakkasi toimimasta 2000 vuotta sitten, mutta he edelleen tavoittelevat tätä samaa syntien poistamiskampanjaa. Mahdotonta on, että härkien ja pukkien veri voi ottaa pois syntiä. Siksi Kristus sanoi maailmaan tullessaan, uhria ja lahjaa sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhrein ja syntiuhrein sinä et mieltynyt. Ja tämän tahdon perusteella meidät on pyhitetty, siis erotettu Jumalan käyttöön Jeesuksen Kristuksen ruumiin uhrilla kertakaikkisesti. Jokainen pappi seisoo päivittäin palvelemassa ja uhraa toistuvasti samoja uhreja, jotka eivät voi koskaan poistaa syntejä. Se oli siis toiminnassa vielä hebrealaiskirjeen kirjoittamisen aikaan, siis ennen Herodeksen temppelin tuhoutumista. Kristus sen sijaan on uhrannut yhden ainoan uhrin syntien vuoksi ja istutunut ikuisiksi ajoiksi Jumalan oikealle puolelle. Ja tästä eteenpäin hän odottaa, että hänen vihollisensa pannaan hänen jalkojen asti laudaksi. Ei ihmettä Tarsolaista, Saulusta, eivät rapit kovin korkeasti katso tänäänkään. He pitävät häntä kansansa peturina. Hän on hyvin tunnettu myös rapien kirjallisuudessa. Ei hän ole mitenkään salainen hahmo, mutta hänen toiminnastaan, niin kuin he sanovat, lukuisten muiden syntiensä lisäksi tarsolainen näyttää kääntyneen vielä seuraamaan tuota nasaretilaista lahkoa. Aika tällaisia osuvia kommentteja juutalaisesta kirjallisuudesta löytyy. Mutta miten tämä liittyy sitten meihin? Kyllä se liittyy. Sillä muistutan edelleenkin, mitä Jumala sanoi, antoi tehtäväksi leviläisille, Aaronille ja leviläisille, että he ovat pappisvaltakunta, pyhä kansa, siis Jumalan käyttöön erotettu kansa. Ja näiden aaronilaisten tehtäviä oli siunata Israelin kansaa siten, että Jumalan siunaus laskeutuisi kansansa yli. Sitä ei silloin milloinkaan kumottu. Ei Jumala ole kumonnut milloinkaan siunaamiskehoitusta. Se, että he leviläisiltä, se on otettu pois, mutta onko se sitten siirretty meille? Katsotaan, mitä Pietari kirjoittaa ensimmäisessä kirjassa. Sen toisessa luvussa jakeissa 6 ja 10. Mä soisin, että te alleviivaisitte tämän valtavan lupauksen oikein raamattuihin ja syventyisitte sen sanomaan paljon laajemmilta kokonaisuuksilta kuin mitä olen teille nyt tässä ehtinyt avata. Tässä on jotain sellaista, joka antaa meille kristityille aivan uudenlaisen identiteetin. Jotain sellaista, joka nostaakin meidät, jos me luulemme olevamme vain sellaisia kurjia, maanmatoisia, syntisiä, aivan uudelle tasolle. Sanotaan kirjoituksissa, katso, minä asetan Sionin kulmakiven valitun ja kalliin, Pietari aloittaa. Joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Nyt ei siis puhuta mistään fyysisestä kivenlohkarista, vaan puhutaan Kristuksesta, pelastuksella kalliosta. Joka häneen, siis Kristukseen uskoo, ei joudu häpeään. Teille
jotka uskotte. Teille, meille, jokaiselle. Se on kallis. Hänen sovitustyönsä on meille todellakin kaikkein kallein aarteemme, mitä meillä on milloinkaan kannattanut. Kun me sanoimme tahdon Kristuksen ja otimme hänet vastaan. Mutta niille, jotka eivät usko, on siitä kivestä, siis Messiasta, jonka rakentajat, juutalaiset hylkäsivät, on tullut huippukivi, kompastuskivi ja loukkausten kallio. Tänäänkin Kristus on loukkaus juutalaiselle. Hän on nasaretilainen huijari, joka pyrki aikanaan viettelemään juutalaiset pois oikeasta todostamasta. Se on heidän kuvauksensa tämän päivän oppikirjassa. Koska he eivät tottele sanaa, he kompastuvat, ja se on heidän osaksensa määrättykin. Katolinen kirkko pysähtyi tähän ja aloitti inkvisitiot, aloitti juutalaislainat, aloitti tällaisen oppisaarion, että huomaatteko, että Raamattu sanoo meille, että heidän osakseen on määrättykin kaikki Jumalan määrittelemät kiroukset ja kristityn kansanosan osalle kaikki Jumalan seuraukset. No sillä tavalla ei tätä voi lukea. Tämä on vain osa kokonaisuutta. Nyt hän siirtyy kuvailemaan. Voi itse ajatella, miten hän Pietari on antanut hengen sille nähdä, kun hän on saanut tämän valtavan ilmestyksen. Kun hän puhuu opetuslapsille, puhuu kristityille ja kokee ja näkee itsessäänkin sellaisena, sanoisinko kieltävänä, epäonnistuneena Pietarina, jolle sanomme hänen Raamatusta tunnemme. Te sen sijaan olette valittu suku. Te olette kuninkaallinen papisto. Te olette pyhä heimo. Te olette siis Jumalan käyttöön varattu heimo. Te, jotka uskotte. Te, jotka olette Kristuksen päälle pukeneet. Nämä kaikki lupaukset, sanoisinko, velvoitteet kuuluvat nyt meille. Te olette kuninkaallinen papisto, pyhä heimo ja omaisuuskansa. Siis nyt me olemme Jumalan omaisuuskansa. Juuri nämä samat lupaukset, samat valtuutukset, jotka annettiin Israelin kansalle aikana, ne on siirretty Jumalan itsensä lunastamalle seurakunnalle, jonka hän on verellään lunastanut, jotka ovat ottaneet hänet herrakseen ja vapahtajakseen meille jokaiselle. Ja tehtävä seuraa. Julistaaksemme hänen jaloja tekojaan, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteeseen. Ennen me olimme sielunvihollisen valtakunnan kansalaisia. Me kuulimme sellaista laveaa tietä, valtava määrä erilaisia kasseja, matkalaukkuja, tapoja ja kaikkia, mitä itse halusimmekin mukanaan viedä. Mutta kun Jumala siirsi meidät sille kapealle, pienelle tielle, jossa oven päällä lukee Jeesus Kristus, me jätimme nämä sielun viholliselle kuuluvat matkatavarat pois ja siirryimme kulkemaan kohti taivasteita, kohti iankaikkista kirkkautta. Ennen te, emme olleet, siis ennen ei juutalaiset eivät olleet kansa. Israelilaiset olivat se luvattu kansa. Mutta nyt te olette Jumalan kanssa. Ennen te ette ole armahdettuja siinä merkityksessä, vaan Israelin kanssa oli armahdettu. Nyt heidät on siirretty väliaikaisesti syrjään ja me olemme Jumalan armahtamia. Julistaaksemme hänen jaloja tekojaan, siis pitääksemme esille evankeliumin sanomaa. Myös Israelin kansalle. Ja mihin se siunaus olisi tästä välistä sitten mahtanutkaan jäädä. Ei se ole jäänyt yhtään mihinkään. Se seuraa meidän vappeusoikeuttamme. Se seuraa meitä
tällaisena Jumalan ikuisena lupauksena siunata hänen omaisuuskansansa. Ja se paras siunaus on tietoisuus siitä, missä he viettävät iankaikkisuutensa, ohjata heitä Kristuskeen. Se ei ole mihinkään kadonnut. Se on meidän oikeutena pyytää siis Jumalaa siunaamaan omaa kansansa, että he löytäisivät Messiansa. Voiko sen selvemmin enää tätä asiaa sanoa? Menkää kaikkeen maailmaan, tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia, sanoi Jeesus, ja siihen kuuluvat myös juutalaiset. Ei kukaan tule Isän vuoksi paitsi hänen kauttaan. Me siis juhlamme edelleen Israelia. Mä en tule kelloa kyllä siunaa, mä olen vasta päässyt alkuun ja se näyttää jo tuollaisia lukemia. Mutta kuitenkin me siunamme edelleen Israelia. Me rukoilemme, että tuo peite poistuisi heidän silmiltään. Ja kyllä se poistuu. Ei se ole ehdoton. Hän, joka ottaa Kristuksen vastaan, juutalainen siinä kuin kuka tahansa muukin, hän on sinetetty Jumalan pyhällä hengellä taivaan valtakunnan kansalaiseksi. Se, että he hakeutuvat vielä tuon peitteen sisään tavallaan piiloon Jumalan katseelta, niin se on Jumalan itsensä asettama peite, ja vain hän aikanaan tulee tuon peitteen nostamaan kokonaisuudessaan kansansa silmiltä. Mutta se tapahtuu silloin, kun heidän Messiansa, meidän Jeesuksemme, palaa öljymeille näkyvästi, ja kaikki pyhät hänen kanssaan. Ylös temmattu seurakunta seuraa häntä öljymeille. Näin profeetta Sakaria meidän asian ilmaisee ja lupaa. Siihen saakka meidän tehtävämme on rukoilla, että tuo peite poistuisi heidän silmiltään, että me saisimme pitää esille evankeliumia heille. Tällä hetkellä he valtiona tekevät sille mahdollisimman paljon esteitä. Se ei kuitenkaan poista sitä tosiasiaa, että vain evankeliumissa on edelleen se voima, ja se kyllä menee läpi kaikkeen muurien. Ja se menee läpi siinä mittakaavassa ja merkityksessä, jota me kristityt olemme valmiit tekemään sen eteen töitä. Siksi nyt pois tuo kaikki passiivisuus. Me odotamme herätystä. On hienoa, että rukoillaan herätystä, mutta yksi tapa herätyksen syntymiseen on aivan varma ja vakuuttava. Kun me lähdemme ulos ja pidämme esillä evankeliumin sanomaa. Siellä, missä pidetään esillä evankeliumia, siellä, missä Kristusta julistetaan, siellä syntyy automaattisesti Jumalan pyhän hengen toiminta. Ja ihmisiä tulee uskoon. Uskallan sanoa, että tämän päivän maailman ihminen on paljon valmiimpi ja auliimpi vastaanottamaan tietoa Kristuksesta, tietoa tulevaisuudesta, kuin kristikunta on sitä valmis jakamaan. Siksi meidän tehtävämme on herätä ymmärtämään, miksi me olemme kristittyjä. Siksi, että meillä on taivasosuus, se on kaikkein hienointa opeinta. Mutta miksi me emme jakaisi tätä maailman parasta tietoutta ja sanomaa heille, jotka eivät vielä sitä tunne ja tiedä. Siinä Jumalan omaisuuskansa Israel on myös yhtäläinen vastaanottavainen kuin kuka tahansa onkin. Amen. Minulla on vielä teille yksi pyyntö, johon sain kuvankin. Että jos te jaksatte nousta kanssani siunaamaan Israelin. Tuolla nimenomaisella Aaronin siunauksella nyt te tiedätte tämän siunauksen kokonaiskuvan. Mehän rukoilemme tässä siunauksessa, että Jumala ilmaisisi poikansa kasvot omalle kansalle, jotta he ottaisivat hänet vastaan. Me voimme silti käyttää tätä perinteistä kaavaa siellä Isän ja Pojan Pyhän nimen. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitoksia ystävät, kun jaksatte kuunnella Jumala teitä runsaasti siunaa.
nopeimmat jo lähtevät, mutta lauletaan tähän loppuun vielä 2 laulua. Ja ensimmäinen on Hatikva. Lauletaan se voimme, jos jaksatte niin vielä, niin olette kerenneet istuakin, niin lauletaan se seistä ja laulun sanat tulee tuohon screenille. Ja sen jälkeen vielä, tämän laulun jälkeen vielä lauletaan sitten toinen laulu ja se on semmoinen, kun sua odotan, saavu Herra. Ja tämän laulun aikana myös vielä kannetaan vapaaehtoinen rahalahja ja kolehti. Sitten otetaan. Seuraavaksi vielä otetaan tähän nämä sua odotan, saavu Herra. Ja.